Niirala ei mitään, Imatra ei mitään, Nuijamaa ei mitään, Vartius ei mitään, Kuusamo ei mitään, Salla ei mitään, Raja-Jooseppi ei mitään. Itäraja ei mitään. Ryhmä Liikuva vei työt, Etelä vei työt, Länsi vei työt ja Tornio vei työt. Itään ei jää mitään, Te ette ole mitään, te ette ole mitään. ette ole mitään, Me te ole mitään. mene kotiin, mene työkkäriin, älä tänne tuu, joku muu käy, johtokeskus hoitaa, johtajat kiittää, hyvä tästä tulee. Pakkoloman paitaan sut puetaan, hihat tiukasti sidotaan. Ja pakkoloman jälkeen sut vapautetaan. Aivan kokonaan, Teille ei oo mitään, ei oo mitään, teille ei oo mitään. on itäraja kiinni, ei siellä voi olla ketään. Johtajat taputtaa, Hyvä tästä tulee, hyvä tästä tulee. te ette ole mitään.